tarinoita täältä. Kato, kun halkoja tehdään, niin ne on jokaiselle, joka on tehnyt niin omia lapsia, niin ei niitä saa koskaan moittia, mutta ei nämä kovin olisi isoa kyllä. Ei tarvitse paljon halkasta. Niin. Kuinka paljon niitä on? Mitään. Molemmat pinot vai? Kyllä. On mennä. Mä oon hinnostaa sovittaa. Se on kuivaa tavaraa. Niin no. Ja aikaa vievää. 2. Minä siitä tiedän. Joo, kyllä täyttää. 4. Kyllä täyttää. 4 siitä tulee. Mä annan tosta pinosta 10 markkaa, tuo 60 senttiä jätetään pois. Joo, anna. Maksaja on Arno Lehtonen. Ja älä sano, mikä se sun etunimesi on? Timo. Timo. Jompaa kumpaa mulla on ollut halkoita ja rahaa, mutta molempia ei yhtä aikaa. Joo. Lehtonen, onko ne kuivia? On nämä kuivia. Mitä taajapistoisemmat kintaat tässä olisi, niin sitä parempi. Jopa rakastelee. Kuules, onko komppu paikalla? On se joo. No niin. Tulee pimeys. Jos olis vaan oikein kuuma, kato, halkokauppa perustuu Suomen kylmään talveen. Tiedätkö sä, Jukka, mikä tässä on huono? Mikä? Jos joku näkee, mitä me nyt tehdään, niin se sanoo, että kannoit sä puut Pärijukallekin sisään, miksi et sä minulle?
Se on vuoden perästä uudestaan. Niin no. Ei nuo vuodet kestä. Niin, mutta en mä malta mennä saunamaan, niin hemmetin nuuka. Mä käyn juo kunnon saunassa. Ai juu, sä olet jo siinä iässä, että sä Niin. pääset kohta eläkkeelle. Niin. Mä tätä pois. Tällainen kato, kun hyvin toinen maksaa, niin sitten vaan noin tällainen putsataan Tätä tämmöstä näin. Mennääs katsomaan. Oi pieni mumun puolta. Mennään hajaan alle ja mennään. Siellä se rauhoittuu, niin. Tuleeko sä? Eikö se tuppa syykkyy vähän autoon? Ei sukaan se paita saa. Ei. No niin. Onko kahvia? Joo. Katosko tuo Maalari. maallinen tuo kyynärpää vielä, mutta täytyy tuolla liuettina sitä puhdistaa. Kuumaa on. Meinaa ilmakin. Mä kaivan Mikallekin tänne. 24,7. Tul hakemaan tuffalt sisua, tul. Tuffalo sisuja nyt sen hakee henki. Tule Markus, tules. Tul pian nyt. Se on seuraava halkokauppias. Tuo. Sisäpuolella. No niin, taas tultiin. Jaa. Mitä? Se on 607 euroa. Ei. Ja ei. Ei, 36 euroa kuutio. Se on 108 euroa. Jaa, se niissä takaa. Joo, silloin. Niin ensiksi oli puheet siitä 6, mutta sitten se muuttui 8. Kyllä mun Jantti rahat valuu ja Mä vähän tein. enempikin taitaa. Mä tein Euromäärä. tästä lopun. Kuitti. Niin, Tää on vähän kastunut täällä hikisessä taskussa nyt. niin. Se reunamo. Joo, Se riittääkö kun pistetään S-reunamo? S-reunamo. Niin. Joo, S'il vous plaît, monsieur. kiitos. Asia on klaari. Asia on klaari sitten. Vuoto tää ja rahat on Niin. mitä muuten kuuluu? No kyllä se siinä menee. Päivä kerrallaan, viikko kerrallaan. Mitä, täytitteko te jo 90? Ei. Koska? Huhtikuun 8. päivä ensi vuonna. Joo. Se on vielä vähän vailla. Mulla oli just syntymäpäivä. Mä täytin heinäkuun 1. päivä 71. Jaa. Et en mäkään mikään nuorukainen enää ole.
kaukana syvässä metsässä asui kerran köyhä halonhakkaaja ja hänen vaimonsa. Ja vaimo on vielä köyhempi, kun se on 31 vuoteen kuule käynyt töissä. Huonosti jo asunut taloa muija. Ei se eläkö on jäänyt kauhean pieneksi. 10 vuotta. Eläkökavereissa. Oletko sä ollut halkohommissa apuna? No niin, mä olin siellä. Joo, mutta vaimotyö oli siinä, kun me verottajalla sitä koitettiin yhteisverotukseen, niin sieltä tuli semmoinen vastaus, että vaimotyö tässä hommassa on niin vähän arvosta, ettei se... Mulla on ne paperi oikein. Se on vieläkin täällä laitteessa. Ai kun vaimo alkaa jotain puhumaan tekemisistä ja olemisista, niin mä näytän sen paperi ja sanoin, että tässä huushollissa vaimotyö on niin vähän arvosta. Niin. Ja se on tosi. Työ tehty on, mä pääsin voittajaksi. Vaimotyö on niin vähän arvosta tässä huushollissa, että se nyt korjaa kaikki tuhkat sitten. Sillä onnellinen on se mies, joka toimeliaan vaimon on saanut. Niin, no. Vaan sais. Niin, no mulla on semmonen. Kannattaa pitää, kun saan. Joo, Joo, siinä on. kiitos. Ja mitä mä velkaan? 108 €. Kiitos. Mikä muu hait niin hyvä kuin koijuhalot? Ja minussa haisee työltä. Ahaa, Niin. mä oonkin tämmönen kaupunkilainen, että mä On kaksi semmoista, mikä haisee työltä, kun mä olin tuoksuun. Mä olin puuvillas, kun mä menin kutomoon aamusti maanantai-aamulla ja sieltä tuli se rasva ja pumpulihaju, niin se haisi ja tuoksui ja työltä ja nyt haisee koivuhalko. Mä oon nyt huomannut, että mulla on kaupunkikämppä muuttunut niin semmoiseksi kaupunkikämpäksi. Ja mä niin pidän tätä niin miellyttämään niin semmoiseksi kodikseni. Mulla on hirveän levollinen, turvallinen ja hyvä olla. Niin kuin nyt joka kerta kun mä tulen tänne, niin mulla tulee semmoinen rauha. Semmoinen kotiin saapuminen. Ihminen saa energiaa oikeista asioista, elävästä puusta, tulesta ja mullasta, mikä niin kuin säteilee ja vaikuttaa sun hermostorakenteeseen. Että se on konkreettista. Just tämmöinen elämäntapa, tämmöinen asumistapa on vaan itsestäänselvyys. Että just tämmöinen, niin kun, että kaikki on sitä, että se näyttää. Musta oli aika hieno ajatus silloin aikana, että mä tiedän, että tässä on moni sukupolvi asunut ennen mua. Mulle on tärkeä se, että kun asuu yksin ja noin. Itse asiassa se, että kun sä laitat tulen päälle, sit se rätisee, siitä tulee se ääni, siitä tulee se ihana tuoksu. Sitten siitä tulee myös semmoinen elementti, että sä et ole koskaan yksin, kun se tuli palaa.
suomalainen, ruotsalainen. Niin juu. Niin. Ruotsalainen, vaikka ei ruotsin kieltäkään osaa puhua. Riittääkö R? Joo. Tällä ei kyllä saa Pirtun apteekista. Joo, ei varmaan. En minä sunkaan rahaa Siitä tarvitse. tulee semmonen niin Jumala, että se mukaan määräisi kaikki meidän elämämme, Niin. että se on riippuvainen. Se sanoo, että en minä sunkaan rahaa tarvitse. Mä tarvitsen kenkiä ja sukkia ja ruokaa. Mutta kyllä se rahakin, kun se sanoo, että kyllä se rahakin kyllä kiva on olemassa, kun antaa sitä jollakin, niin näkee kuin iloiseksi se tulee. Joo, kyllä. Se herran viinitarhassa palveleminen on jo palkkaa. Niin. Nyt. Tuolla saisi olla kyllä joku lasit tuolla suulissa. No sit taas toisaalta vähän semmoiseksi häiriöksi, ne peittää tosta. Kyllä siellä saisi olla korvasuojaimetkin, mutta niin... Nyt mä en voi pitää rikoa tästä niin. Wallander yllättyy huomatessaan, että ei hän tiedä juuri mitään ihmisestä, jonka kanssa hän on ollut tekemisissä joka päivä. Se on ihan samanlainen kuin minäkin. Neuvottelut ei oikein luonnaa, kun tulee semmosia informaatiokattuksia ja semmosia. Tuleeko sullekin niitä jo? Sinun kun ne hakea millään ylös sänkystä. Mä älän nyt. Et sä tänä päivänä aamut tietänyt yhtään, kun mä olin jo hakenut lehdet ja kaikki. Niin sä luulet. Ja sä nukut toinen silmä auki ja kakesi. Niin. No. Et sä täällä paljon pysty mua pettämään. Ei mä tiedä se. Se luki silloin alkuun, se pruukas lukee mulla kirjaakin. Nyt ei se lue enää, se on niin laiska tuo meidän äijä. Nyt veikkaat sä iltasin vain Virtanen, vai? Niin. Nyt sä sekoitit mun paikkanikin taas. Sä sekoitat aina kaikki mun asiani. Jos on jotain sekavaa, siinä on nainen mukaan.
Tässä on haapaa. Eipä ole. On siinä, ei siinä montaa. Tämä on leppää valla. Mä leppää, että siinä on haapaa. No ei ole yhtään haapaa siinä. En mä sit tiedä. Tiedätkö sä mimmosia? No mitä tässä sitten on? Leppiä siinä on ja. No niin onkin. Kato, kyllä siinä, jos siinä joku haapaa, mutta en mä usko, että siinä kyllä montaa on. Ei tässä kyllä montaa haapaa voi kyllä olla. No ei. Ja silmät vaan näytti Niin. Silmät vaan päin, niin tuo aina Se on, heti se on kauppiaalla heti nostettua. Täytyy saada kinkittyä. Nuori mies. Pääsemistäkin on. On se kovaa vääntämistä. Mahdettaa, täytyy hakea tikkaan. Olisi ollut hyvä. Kyllä multa on. Ota tehty. Älä hellit sit ennen kuin se on piukas. En. Älä nähdä hermoa. Kato nyt Jussi, kun ne sanoo, että tää auto on vanhaksi. Just. Niin katso nyt mitä siinä lapussa lukee. Siellä takana tuossa ikkunassa. Tossa noin. Jaa, juu. Uusi sisu totutusajossa. Joo. Kaikki kyllä. mitä kirjoitettu on. Tämä kun lähtee sit menee. Tästä tuli oikein lämmin. Joo, en mä huomannut. Enemmän saisi olla, mutta ne on siinä ainakin sit hyvin peitetty eikä ne ole lumisia. Nyt kun niitä siitä otetaan. Tuohon tulee sit vielä semmosia puita, mitä käytetään, kuivaa puita, mitä käytetään nyt. Ettei tarvitse tuoda kallista öljyä Persialahdelta. Moro! Morjes! Ota tuo laukku tuohon penkille, ettei se unohdu. Selvä. Sä toit. Joo, kato sitä mistä eikö tiedä kun laitettiin tuo kartaani, niin se vuotaa se. Joo, sitä vaan vuotaa. Niin. Joo, kato se on semmonen juttu, että aika ja ystävät kaikkoon, mutta uskollinen ikuinen säilyy. Tämä on oikein vanha ajan tervaspuut. Joo, se on aika painavaa puuta. Joo, on kommeet, kun sitä löytäisi tollain vielä. Se on niin voimakas, että siitä tulee oikein suuliinkin semmoinen tervasen haju. Mä muistan silloin, kun meidän isä oli siellä, siellä niitä mettis kulki ja söhläs, niin silloin oli aina noita tervaksia, niitä oli aina siellä uunitakan siellä. Sitä varten siitä veisteltiin aina vähän, kun pistettiin pessään valkeen.
Kaksi kertaa mä pesän valkea laittanut. Eilen ja tänään. Nyt siellä on eilen. Ollaan vähän. Jääkö tämä mahtuu? Mahtuu. Tuolla on yksi semmonen kolo. Ja kerässäkin Mä on. voin vähän valmistaa sen sijaa. No niin. Ei, ja nyt oli pientä kultaa. Se on kauluksekin on vähän. Kato, niin meidän äitikin teki tollain, kun mä olin jo yli 50. En mä ainakaan Tammestani Jarkkolautoja tahdo. Ai, mitä sanoit? En mä ainakaan Tammestani Jarkkolautoja tahdo, olkoon siinä. Ja eikä niitä kato silloin enää kukaan. Kun sä olet toistasataa vuotta tossa noin kepsutellut, niin ei niitä sitten enää kukaan silloin muista, mitä sä olet joskus sanonut. Tai mitä te isä eikä sanonut. ainakaan noura. Niin ei varmasti. Ei ainakaan jos mä olen. Nyt on jo paljon löystynyt. Kun minä olin nuori, niin minä vyötin itteni ja menin minne minä tahroin. Mutta kun minä tulen vanhaksi, niin toiset vyöttävät minut ja vievät minut minne minä en tahdo. Eikä ne kuuntele mitään. Kato nyt kuinka paljon täällä on vielä tammesiemeniä. Niin kauhean haravoin tuommoista santaa ja karia. Kempä siitä oksan otti ikuisen onnen. Kempä siitä lehmän taittoi ikuisen taian. Mä tein sun lempiruokaa nuuniin. No. Mitä se on? Silakkalaatikkoa. Niin. Joo. On siellä uudissa hautumassa nyt.
Kato, nuo on hyvät tuntomerkit. Minua ei tunne ketään tuolla noin, jos mä laitan vähän tai parempia vaatteita päällä, niin, mutta nuo haalarit päällä ne tuntee mun kaikkia morjestella ja puhuu aina puhumaan. Niin tässä on se todellisuus. Mä pidän ikuisuutta kädessä, niin sanoi joku äijä, kun oli hiekkaa kädessä. Mä pidän tässä näin sulla tätä pyykkipoikakippaa. Pist sinisiä, pist sävyä, äläkä tommosia punaisia simpistko. Hyvä on. No niin, kiitoksia. Sen verran kylmää jo, että jos kippiöljyloukkoon laittaa jotain, kun kippi laskee niin hiljaa. €3. 27. Mitä säkin ei sitä rahaa enää ajattelet minun ikäiseni mies? Ajattelet vaan, että vetäytyminen jatkuu suunnitelman mukaisesti. Jos niin pienellä eläkkeellä tulee joku toimeen, kun minäkin tulen, niin hyvä on. Niin. Ja tämä yhteiskunta tee mitään muuta kuin kusettaa. Mä olen 6-5 tehnyt töitä ja ajanut aikanani yötä ja päivää tuolla maailmalla ympäri. Tuolla vähän pidempänä kuin ulkomaillakin. Niin. Yli 11 vuotta. No sä olet sit vähän katkera. En mä katkera ole yhtään. Mutta siitä mä olen monta kertaa katkera, että täällä on 10 000 työtöntä Porissa. Niitä hyysätään ja paasataan. Ja tässä on kaupunkin alue, että tämä kaikki täällä. Ja mä joudun sen hoitaa vallan. Eikö työttömät kuuluisi olla ja pistää vähän töihin ja... Niin, mutta se on niin monimutkainen juttu kuulemma. Tässä on 2 puolta. Tässä hommasko runoilija kulkee pitkin mettätietä, se kattelee kun metsuri on mettässä, niin se sanoo, että tekee siitä runoa, että kaunis talvinen metsä, sen majesteetillisen ylväät puut. Mikä ihana työmaa siinä tarjoutuukaan. Mutta sitten on se toinen puoli siitä kuvasta, kun metsuri kulkee siellä lumessa ja lunta tulee niskaan ja kova hiki, se vettää lapioon ja vehkeitä siellä ja pensakannuja ja kanistereita ja vettää vielä sahas vähän kiveä ja hiukan on hiki kun on tehnyt, niin sitten tulee viluja. Ei se olekaan se ihana se työmaa siellä. Tänne suora. Joo. Hyvä. Hiukan vielä tänne päin, koska ne ei putoa ihan siihen, ne tulee. Mikä se tykkäät? Joo, anta tulla. Jos mä vähän sieltä. Mä otan se lappu. Hyvä. Nyt lähden lentämään se tuolla. Nyt vois olla hyvä. Voidaan vähän järjestetä, eikä lähde lentää se muovi. Se. Kyllä. Parempi pysy se. Että. No niin. Mulla vieläkin on toiset.
Näin, no. Kun sun pikkuhiljaa täytyy ajat eteenpäin, ja ne tulee kaikki tästä alueella. Joo. Eikö niin parempi? Koitetaan saatiin. Joo, koitetaan olemme kaikki tästä. Älä niin paljon tule, vähän mene eteenpäin. Hyvä, aja eteenpäin. Aja eteenpäin. Hyvä. Aja eteenpäin. Erinomainen. Yksin on vanha ihminen. Vanha. Mä voin auttaa. Hei, mene vaan. Vanha mies ja paljon. Liuppaa, se on mikä vanha. Ei vielä. Millä? Mä laitan. Joo. Mitä? Älä hosu nyt. Mut sä saat itse kirjoittaa se sukunimen, kun mä en osaa sitä. Mä voin kirjoittaa, joo. Tuohon ylös. Ala siihen, kun tohon. Hamid Foruzes. Niin, Helppo. Minä sanon vielä se. Hamid Foruzes. Hamid Foruzes. etunimi, Foruzes sekunimi. Niin Hamid, mä tiedän Hamid, mut Furutex. Foruzes sukunimi ja etunimi Hamid, helppo. Minä opettelen sen nyt sit, kun eikä mulla... välttämättä tarvita sukunimeopit. Riitän etunimi. Niin sä sanoit, että niin? Hamid. Ei ketään sano mulle paljon semmoista. Mä pistän tähän oma nimen. Joo, ihan hyvä. Oma, niin mä en osannut. Tässä kuuluu T-viiva, no. No, ei se välttämättä tarvita. Se on nyt Lehlonen. Se on Lehlonen. No, ihan hyvä. من یادم در ایران که بودم زندگی میکردم میرفتم بعضی موقع بعد از ظهر مغازه بابام مغازه لباس فروشی داشت کمک. Kun mulla on vähän semmosia vaikeuksia, niin kun täytyy tuo keskiviikkoon mennä hautajaisiin ja sit mulla on paljon muuta ja niin kun yhden päivän ajot ajamatin ja mä taidon oikein pystyy. Kato kun täällä, mä tiedän minkä tähden ihmisistä täytyy huomata se puitta saaminen ihan viime hetkessä. Ei mitään anteeksi. Kuinka paljon? 1 motti vai? Tää on mukava näkö aina kun puut alkaa kolisemaan tosta alas. Ja mun ei tarvi edes murehtia, kun mun mies vie ne sit tonne. Kyllä noin muutaman kerran taas makkarat paistaa. Niin ja kuuleko se nyt... Ei pysy siinä, ihan oikeesti pysy siellä nyt niitä pienempiä. Nyt kun se tuntuu tämä tommonen vaikeuteis ja sit kun tyttäret tulee ensimmäisen kerran kotiin sillain niinku sillain kun on oltu ylitetty aika, kun ne on löytänyt jonkun kiva pojan ja sit kun ne sanoo, että äitini kuin lentäin kuluu aika, kun sielumme askartelee taivaan ihmetöissä. Joo, varmasti. Siitä äiti on murheellisempi kuin nyt. Varmasti. Mulla on jossakin mulla on jossakin kuittelu. Mä luulen, että mä tuun äitinä olemaan enempi tarkempi noista mun pojista. Ei pojista mitään huolta. Kuule, äitit pitää huolta yleensä enemmän pojista kuin tytöistä. Joo, äiti ajattelee, että aina tyttö kyllä selviää, mutta pojat ei. Niin, no kyllä mä sen tiedän, että naiset se hyvin tietää, että kuka se niinku johtaa ja kuka ne asiat hommaa ja järjestää. Mutta hei! Nyt ne on repinyt jo verhoa. Kato, siinä on semmoinen ongelma, kun meidän äiti sanoi mun lainettua noin, että... Hei! Älkääs nyt! Mulla sormeni niin pirun huonot. Mitä? Tänään? Tässä on kuitti. 108 euroa.
Huomenna. Vähän tuntuu olla kysyntää valmiina. Joo. Mä katon tänään vielä se yhden ilmasäiliövikasen, niin katsotaan. Mitä? Niin, siitä katsastuksesta. Joo. Se on huomenna. Onko mitään mielessä? No se kriikkari ei toimi. Äänimerkki ja... Joo. Joo. Sulla on paperit siellä. Kato tuossa. Joo, kirjakohdassa. Niin. Joo, selvä. Jarrut tuntuu hyvältä. Jarrut tuntuu. Siinä on aina ollut hyvät jarrut, mutta en mä tiedä, kyllä kai niitä vähän. Joo, kattelet rasvaa vähän se. Kattelet vähän sitä. Joo, joo. Onko sulla kortti mukana nyt? Ja rahapussi? Hampaat vielä. Niin, pistynyt hampaat, ettei se luule, että joku tuffa on mennyt siinä. No niin nuuka, että kun mä syön jostain, niin täytyy ottaa hampaat pois. Ettei se kiinni. Tulimme. Sisuja, mulla on vähän myöhässä aikataulusta. Oikein veteraani. Joo. Ei tätä pakkaa hoitaa ei. Ei. Joo. Selvä. Kuorma auto. 71 on käyttöönotto vuosi. Melkein yhtä vanha kuin minä. No niin. Koittaa uudemman kerran vielä, mitä näyttää. Hiukan on toinen ampumiehen puskin oli vähän jäljessä. Oho. Selvä. Heilutatko sä vähän ohjausta? Mä katson näitä niveliä. Ei saa Arno, heiluta vähän. Täytyisi jousienksi eli siinä asentaa sitä. Se on aika tilaa sen eksi. Se on semmoinen jousimakka vedetään akseliin kiinni. Sitten tehdään vielä koeajo. Se oli se oikea etuvalo. Ei toiminut. Vasen lisävalon suuntaus. Ja oikein takajousen U-pultti. Poikki. On tää nyt katsastettu koska viimeksi? Viime vuonna. Tää on nyt tämän vuoden katsastus ihan normaali. 4 mukaan, joo. Ootko täällä?
Kyllä, ei siinä sitten muuta kuin annetaan resepti mukaan ja niin, miehet tietää mitä tekee. Joo. Kuukausi aikaa käydä esittämässä korjattuna. Jos ne osat tulee, niin ne käy sitä tai vielä maanantai-ehtoa näyttämässä, niin se on kunnossa tiistaina aamulla mulle. Mm. Niin. Aika hyvin suunniteltu, kun just sopiva määrä. Vähän melkein liikaakin tuli. Ensiluokan liikkeessä on ensiluokan palvelu. Joo. Tuokaa se pulkka sit takaisin, se Joo. ei kuulu samaan Joo, hintaan. joskus sitten tässä näin. Joskus. Hyvällä Eikö tänäänpä? Menin nyt. Meidän Jaa. lastenlapset tulee pulkattelemaan, niin menikö säkki rikki? Ei. Ei. Eikö se ole vaan tulee jostain sieltä väliin? Ei vaan tämmönen. Niin. Siinä on hyvä viripuu. Joo, niin on. Niin. Ai niin tämä kymppi, kiitos. Mä meinannut enää muistaakaan. Pulkka tuodaan takas. Joo. Niin nätti nainen ja on mennyt noin hukkaan. Kyllä sinne. En minä kenenkään tuomari ole. En minä ole kenenkään tuomari, mä olen itsekin ollut juomari. Tästä tulee muuten hienoa lämpöä. Ei se tullut lainkaan se emäntä itse nyt tänne. Ei se varmaan vielä lähde. Sanois poika vielä jotain. Oon tässä koko pyhävuorokauden seison.
Mä epäilen, että se on joku hiiri tai... Hiiri. Niin. Mä olisin sanonut, että se olisi ollut talitia, ei talitia, niin mikä se on se? Se ei ollut oikein pesä siinä voi olla elämän syvää tragediaa. Se on semmonen pesä, kun lintu on alkanut tekemään pesät ja sitten sen on haukka vienyt tai se on joutunut kärpäsaariksi tai johonkin ja se on jäänyt kesken, koska se oli tommonen. En tiedä, vaikea sanoa. Kuka sinä laitat pussiin? Toivotaan, että hyvät ja luottamukselliset suhteet säilyy. Toivotaan, joo. Jos varmaan säilyy. Jos mä pysyn terveen ja pystyn ajamaan. Niin joo, tosi joo. Sitä ei koskaan tiedä. Ihmettä on semmoista, että mulla on kyllä oma suojelusenkeli. Joo. Kenenkä tää paikka kysäisin? Vastattiin hyvän enkelin. Joo. Näin se on. Ei mitään. Joo, kiitti vaan. Kiitti ja hei. Ajattelin mun veljellä oli paljon parempi vaimo kuin mua. Niin mä en rupee sul pernoi kuoria. Kuori sille pernoi. Älä vaiheesi. Joo. Tässä ei tarvitse mitään monimutkaisuutta. Se luo just sen niin semmoisen, että sulla on elämän hallinnassa. Että semmoinen kaikki voipasuuden tunne, mikä on samalla sitten tämmöinen niin avuttomuuden tunne samaan aikaan.